Mua innostaa uudet teknologiat ja erityisesti robotiikka. Ja millä tavalla voidaan robotiikkaa yhdistää henkilön ostimiin ja millä tavalla voidaan korkealla tapahtuvaa työtä tehostaa ja tehdä turvallisemmaksi robotiikan avulla. Tutustutaan toisiimme ja katsotaan, että millä tavalla voidaan tehdä yhteistyötä. Meitä on valtavasti teknologian alan yrityksiä täällä Suomessa. Meillä on kaikilla oma osaaminen, oma fokus. Meidän pitää vahvistaa sitä omaa osaamista, mutta meidän pitää sitten yhdistää voimat ja tehdä asioita yhdessä niin, että 1+1 on enemmän kuin 2. Dinolift on suomalainen perheyritys ja me luodaan kestävää kasvua tänne Suomeen. Me toimitaan täällä Suomessa, mutta me myydään globaalilla markkinalla. Meidän kilpailijat on globaaleja yrityksiä. Me halutaan investoida tulevaisuuteen ja siihen kasvuun, mutta me halutaan, että meitä kannustetaan siinä. Me fokusoidaan siihen meidän omaan tekemiseen, tehdään se niin hyvin kuin me voidaan, mutta meillä pitää olla kannustava toimintaympäristö, jotta Suomessa kannattaa valmistaa koneita tulevaisuudessakin.